Jyri Niemi, Mikko Puusala kakkosena, Toni Piispa, Juha Leppänen toinen pari. Matti Teräväinen, Marko Savolainen, Jukka Pasanen, Jari Nylander, Jari Väliportti, Mirko Pennanen. Maalin kohdalla Jukka Majander, sitten Jukka-Pekka Haksinen, Hannu Parvianen, Dimitri Kopernik, naisen kärki Krista Lindholm, Paula Jääskeläinen, Helle Haakkonen. Viiden tuhannen metrin juoksija tuhannen metrin väliaikapisteeseen. Vili Niemi johtaa edelleen. Niemelle merkitään 1000 metriä 3.078. Kolme 16 kuuluu tänne asti Toni Piispa. Matti Teräväinen, 10 kierrosta jäljellä, naisen kärki tulee etusuoraan, 1000 metriä merkataan Krista Lindholmin etukuun. Naisten kärki Krista Lindholm, 3.51. Paula Jääskeläinen vetää pääjoukkoa 356. Vitosen kärki maalin kohdalle, kun Kilo Holtilaiselle tuli 1000 metriä 4.21, yhdessä kierrosta on Yli Niemellä ja Mikko Kuuselalla maali. Kolmanneksi noussut Juha Löppönen, 10 metriä Toni Piispa. Jari Välikortti, Marko Savolainen, Jukka Pasanen, Mirko Pennanen seuraava. Tässä ryhmässä Dimitri Kopernik, Hannu Parviainen, Jukka Majander, jonka juuri Jukka-Pekka Hassinen ohitti. Naisensarjan kärki Krista Lindholm. Miesten kärki tuolla takasuoralla, Vili Niemi on muutaman metrin tehnyt eroa Mikko Kuuselaan, kohta saamme 2000 metrin väliajan vitosella. Se merkitään Vili Niemelle ja se on 6.15. Thank you.
Kimi Niemi ja Mikko Kuusela ottaa taisten kärjen Krista Lindholm. Hänellä 200 metriä tulee 2 kilometrin väliaika. Seitsemän 43 oli Krista Lindholmin 2000 metrin väliä. Ja naisten keihään palkintojen jakoa. Pyydetään palkintojen jako paikalle. Viivi Kuismanen, Helsingin Kitaveikot. Emmi Tomppi, Helsingin Kitaveikot. Ja Jenni Huori, Someron Eka. Metriä täyttyy vitosen juoksijalla Niemi 9.28-3000 metrin väliaika. Sitten on 50 metriä eroa, kakkosena Mikko Kuusi. Ja pyydetään palkintojen paikalla myös miesten pituudes osallistuja Riku Valtonen, Juha Mäki ja Jere Lissojärvi. Ja naisten keihään palkintojen jako. Sija 3, Jenni Huori, Someron Esa, tuloksella 40-64. Toisena Emmi Tomppi, Helsingin Kisaveikot, tuloksella 40-85. Naisen keihään voittaja Viivi Kuismanen, Helsingin Kisaveikot, tuloksella 42-88. Onnittelut kaikille. Palkintojen aikana Krista Lindholm tuli 3000 metriä 10.53.
pituuden palkintojen jakoon. Sija 3, Jere Liistojärvi, Helsingin Tarmo, tuloksella 5.56. Juha Mäki, Länsi-Uudenmaan urheilija, 5.25. Kultaisen mitalin ottaa Riku Valtonen, Helsingin kisaveikot, tuloksella 6.00. Onnittelut mitalliselle. Miesten 5000 metrin kärki tuli juuri 4000 metriin yli Niemi 12.39, eli Sonic kilometri 3.11. Mikko Kuusela nyt 4.12, 12.57. Korkeudessa 1.65 äsken hieno ylitys. Juoksijat lähtevät heti kulttua viimeiselle kierrokselle. Niemi johtaa vihreässä asussaan 14.34 näytti kello, kun viimeinen kierros alkoi. Niemi. Vitosen kakkosena viimeiselle kierrokselle sinisessä paidassa Mikko Kuus. Viiden tuonne metrin voittaja loppusuoralla tämä aplodien saattelemana Vili Niemi, Sultio Ii. Vihreässä paidassa on hetki kuukko maalissa. Ja Vili Niemelle tänään loppuaika 15.46.9. Tulee virallisesti käsi kello. Loppusuoralla myös joku kakkonen Mikko Kuusala. Kenttäorotisesta 80 metriä maaliin sinisessä paidassa Mikko Kuusela. Tässä pronssia menettää 10 kilometrin hiihto miesissä Ville Talon. 16.12 epävirallisesti. Kolmantena maaliin Juha Vestanen, Helsingin Jyri.
maaliin. Jari Välikorhti kenttä 58, sitten Jukka Patanen, Jari Nylander. Jari Nylander, Toni Piispa vai Mirko Pennanen, kova taistelu vielä. Mirko Pennanen sitten Toni Piispa. Marko Savolainen maaliin. Täysin Jyrpaidassa. Samoin Matti Teräväinen maali. Krista Lindholm lähtee viimeiselle kierrokselle naisten kärkijuoksijana. Hassinen ja hänen perässään Hannu Parvian. Naisten voittajamaali Krista Lindholm, Karmula Katajaiset. 19.16 epävirallisesti. Kumliin maaliin hän naisten sarjan kakkonen. Ja naisten sarjan kolmonen tulee maaliin Hele Haapaniemi. Tänä vuonna myös S-mitali naiset 3x3000 metrin kävely. Bronssi on Tapioiden kakkosjoukkueessa. Ja loppusuoralla Paula Jääskeläinen kentällä 58. Paula Virta-Florien saattelemana maaliin.